Morjens! Tervetuloa jälleen kerran Komiat kokoelmat -ohjelmaan. Ja tällä kertaa ollaankin saavuttu tänne Hämeenlinnaan perskalle sentään uusille urille, kyllä. Tänään ollaan menossa semmoisen YouTube-käyttäjän kuin Super Heavy Mursun kämpille vähän chiikailen, minkälaista komiaa kokoelmaa siellä on, joten stick around, yeah! Terve! Terve! No niin, se on sitten käsipäivää, morjes, eli Super Heavy Mursu. No niin. Vihdoinkin pääsee tänne sitten, että siis tästähän oli meillä puhetta mitä viime keväästä. Joo, siitä asti on ollut. Että se on vähän lykkäytynyt sitten mun toimesta, mutta niin kuin nyt vihdoinkin sitten no, semmoinen tilanne, että pääsi käymään. Ja nyt siis tosiaan sun kämppä tässä, niin täällä sä kuvat myös YouTube-videoita. Joo, täällä mä kuvaan molempien kanavia, eli Suomi-kanavani ja Inkku-kanavani. Joo, joo, sanois meidän nimi. Super Heavy Mursu on Suomi-kanava ja sitten Super Heavy Mursu on Inkku-kanava. Joo. Mutta nyt sitten itse asiaan, eli näytäs vähän, että mistä lähdetään liikkeelle. Me voidaan lähteä siitä, mikä tulee ekana ovessa niin kuin vastaan. Eli tässä on vähän TV-sarjoja. Siinä Twilight Zone tulee USB-tikku mukana. USB-tikku? Joo. Mitä helvetti? Mä voin vaikka. Näytäs. Mikä sen funktio on? Onko se jotain kuvia? Mä en tiedä. Siis, siinä on vaan siis jotenkin liittyy sarjaan. Ne. Sarjaa jotenkin ihmeellisesti, koska siinä on, se on silmä. Wow. Ja sitten sen avaat on kulmakarva, sieltä tulee se USB. Ja sitten siellä on Twilight Zone. Okay. Joo. Tämä oli niin ihmeellinen, kun mä hankin. USB-tikku jossain niin kuin TV-sarjassa. Mikä ihmeen takia? Sä olet näköjään kattelut siitä osan. En oikeastaan ole. Siinä vaan oli tommonen kolo. Joo, siis mä vaan. Okay. Mutta sitten siinä on. Tässä on Universal. Universal Nordicia. Joo. Eli siinä näyttäisi olevan Earthquake ja Terminator 2 ja Land Before Time. Niin olisi lastenfilmi. Joo. Hard Target, ai. Ja siinä on Jampe, Sudden Death ja Death Race. Oliko se on se uudempi vissiin? Joo, se on se. Toi Statham. Joo, Battlestar Galactica. Mitä tykkäsit siitä uudesta? Se on hauskaa, että mulla oli tää DVD, mä katsoin ekan kauden. Sitten mä en vaan jaksanut, mä lopetin. Sitten, mä ostan tuon, se on halpa. Joo, ja sitten mä myin sen DVD. Onko sulla nämä kaikki Jackie Chanin boksit? Joo, mutta siinäkin on tapahtunut se, kun päästään tuonne importtihyllyyn, niin vaan suurimman osan noista päivistä leikitettävässä. Joo, joo. Nämä on vähän tämmösiä bare bones, joo, kyllä. Että siellä on Magnificent Bodyguards, ihan sen takia huonolaatuisin, ja se on vielä 3D-leppa. Ja mä en tiedä, koska siitä tulee parempaa. Onko siinä siis, niinku, siis 3D-nä kuvattu? Siis joo, siis siinä on 3D-effektejä, peilutaan sauvaa päin. Mutta siis siinä ei ole siis 3D-versio? Ei, niin mä ajattelin kyllä. Kummassa boksissa? Näytäpä sitä sen boksin. Mä olen tässä sen takia. Magnificent Warriors. Olisi kyllä hieno nähdä sitten joku tämmönen Kino Lorber restauraatio, missä on tosiaan tämmönen 3D. Mutta välillä ne 3D-efektit on hitaasti tehty, jos on niinku tulee näin, pidetään sekkavia lisää. Joo, leikataan. Se on just hyvä, se on just hyvä. Joo, mutta mennään, mitä siellä sitten, katsotaanko siinä toisella puolella? Joo, siis tässä on Sonya ja sen takia miksi vähän niin kuin Universali ja Sony on samassa. Niillähän oli tää joku yhteistyö, niin esim. Tosta näkee, siinä on molemmat. No on niin kummallisia kuvioita välillä, että niin kuin mikä on levittänyt minkäkin leffan tuossa niin kuin missäkin territoriolla, niin ei niistä kukaan tajua mitä. Ja sitten tässä alkaa vähän justiin, tässä on sitä Sonyn ekoja, eli tätä sinistä reunasta. Joo, osa näistä on kyllä ihan harvinaisia. Joo. Kyllä. Mikä sun mielestä näistä on niinku harkkarein kyllä? Että esimerkiksi Blue Lighting on nähnyt, että tämä on mennyt jollain parilla kympillä, siis 30. Siis se on loistava filmi. Ihme elokuva tämä, että siis tämä ilman muuta ansaitsisi kyllä niinku enemmän sosta huomioon kyllä tämä Blue Lightning kyllä. Että eikö sitä ole tuon John Badhanin ohjaama? Joo. Sitten siinä on Doorsia. Tästähän on se uudempikin versio sitten. Joo, ja sitten mulla on jossain musiikkileffain boksissa toinen. Niin. Olisi kiva pitää tollana. Joo. Sitten on alempana, onko tää vielä, tää on näkö Warner Brossia. Warner Brossia. Siinä on jotain näitä Class of the Titan. Mutta siis tätä, mä en tätä tajua. Ne. Siis
se jossain vaiheessa, kun puhuin näistä. Miten nämä liittyy toisiinsa, nämä leffat? niin, tänään näitä tuplahommia. Joo. Joo. Bucket List draama-leffa. Joo. Sitten 10,000 biisiä. En mä tiedä. Pitun fantasia-leffa. Mutta niin kuin, siis se just, että niin kuin, siinäkin just niin, training. Ehkä tässä niin kuin on lähimpänä kumminkin, että toimintaleffa tuommoinen ja sitten vähän niin kuin vähän samaa. Mutta voisi niin, vois kuvitella, että se kiinnostaa samasta kohdeyreä. Mutta ja tässäkin ehkä vielä. Blood Diamond, toimintaleffa, The Island, toimintaleffa. Mutta esim. Se, missä on Batmani, alkuttiin Burtonin. Ja sit siinä on joku ihme, oliko siinä joku lastenleffa samassa? Mitä helvettiä? Joo, siinä oli kans se muilla, mikä on se Kubrickin 2001 avaruusseikkailu. Sit siinä oli joku romanttinen komedia toisella puolella sitten. Mutta joo. Ja periaatteessa Warnerissa lähtee mun niin kuin lemppari ohjaajista, näyttelijöistä, yksi niistä, Clint Eastwood. Joo. Kaikki sen Warnerit, mitä tässä on. Ja siinä näköjään on. Mulle on ainakin, ja Cry Macho. Cry Macho on sitten. Että... En ole muuten nähnyt Cry Macho. Joo, no, se on ihan hyvä, mutta sen Cry Macho vähän ilaa. Hieno. Se nuori miesnäyttelijä Clintin rinnalla. Siinä mielessä vähän. Nämä on helvetin hienoja. Tämä on Premium Collection. Joo, mikäs tämä yhti oli? OMV, joo. Okei, okay, joo. Nämä on mulle ihan tuntemattomia. Joo, hitten. Ai. Siihen. Sä et voi OMV-sivulta itseltä, kun ei niin. Tuo Suomeen. Mutta niillä on oma eBay, missä välillä on tarjouksia. Näitä saa. Tässä oli 8 puntaa parhaillaan. Okei, okay. Joo, tää on helvetin hyvä kanssa. Mitäs muu? Siinä on toi Rakul. Sitten tää alkuperäinen Tingi. Joo. Sitten tässä on sämpäri. Yes. No, siinä on kyllä herkkua. Joo. Sitten sulla on tossa näköjään on steelbookkeja muutama on. Joo, sieltä löytyy tämä Japanin versio niin. Unforgivenistä. Joo. Siis ihan hyvä. Siis siinä mielessä tämä on niin kuin, 1920-luvun Japaniin sijoittuu. No, ei niin tietenkään hyvä kuin Eastwoodin, mutta Ken Watanabe, niin kuin yleisesti suosituin varmaan niin. Japanilainen näyttelijä. Ehkä siitä, niin kuin se pahis ei ole tässä niin hyvä kuin Gene Hackman on. Mä en ole kuullutkaan tommosesta. Joo, tää on kyllä ihan katsottava. Joo. Point Blank on helvetin hyvä. Joo, joo. Siis Steve. Heti kun sen näki, niin toi sekin on saksan. Remark. Se lukee Point Blankissa. Joo. Niin, das Neustrebohja. Ja Wild Bunch tietty. Totta kai. Heti kun näki vähän siitä YouTuben alkuaikoina klippää, niin oli pakko se hankkia. Sitten Omega Mani. Sitten on suomikantinen jali- ja suklaatehdas. Okei, okay. No sitä en ole nähnytkään tuommoista ulkoa. Gene Wilder, aivan loistava. Deliverance, helvetin hyvä. Sitten mun piti yhdessä vaiheessa tästä puhua, sitten mä unohdin, mutta tää on hyvä kanssa. Joo, mulla on kanssa toi sama ja se on hyvä filmi kyllä. Joo. Joo. Sitten alkuperäinen Glass of the Titans. Yes. Pidän enemmän Jason and Darkenatsista kyllä. Sama juttu. Kerropas vähän, mitä siellä on sitten, Arrovia. No, tässä on vähän niin kuin se pääpiste, yksi niistä. Et vähän noin kaikki nordikit ja pohjoismaalaiset. Ne ei ehkä ole semmoinen pääpiste vai pointti kokoelmassa. Onko se vielä leppoja? Mutta se on tää. Joo. Nämä valkoiset netpyt Ikeasta, mitä enää saa harmillisesti. Eli tää on se importtihylly, missä asiat on julkaisijoiden mukaan. Ja sitten tietyissä pisteissä jopa niin kun tuotekoodin mukaan. Okay, koska siitä vähän voi nähdä sen. Niin, että missä järjestyksessä niin, koska ne on tullut. Joo, ja sitten täällä on pari näitä R:n ikkunallisia, niin se on vähän niin kuin lähtenyt heistä. Kyllä näissä. Ja nämä on ihan uskomattomia, kun ne pistää näitä bokseja ulos. Uudelleen julkaisut Hammerin leffoista. Second side, joo. Ja sitten just nämä 4K-boksit. Siinä on toi Texasia ja joo, siis noin jo. Ja Martin ja Green Streetsia. Mulla on kaikki muut. Mulla ei tätä Changelingia, ei oo. Joo. Tässä oli Muumio, jo. Se eka Hammerin Muumio. Tosi makea toi. Joo. Siis artwork. Tää on niistä kolmesta ekasta kaikkien franchiseen, mitä Hammerilla tuli. Draculan ensimmäinen tämä ja sitten Frankenstein, joka kaikki on ihan 5/5 kamaa mulla.
että niin kuin Peter Cushing on taas kerran mun yksi suosikki näyttelijöitä. Christopher Lee kanssa, mutta jotenkin mä pidän Peter Cushingista enemmän. Mm. Ja sekin menee ihan siihen, että se ottaa kaikki roolit ihan tosissaan. Ja se vaikuttaa niin kuin hyvältä sitä leffaa kohden. Vaikka se olisi esim. Jos ottaa Powerhouseilta, niin semmoinen leffa kuin Corruption, mikä on aika sliisimäinen leffa ja Peter Cushing vetää sen semmoinen rooli. Tämä on viimeinen Frankenstein-hämmeriltä. Joo. Ja tässä on monsteria esittää David Prowse. Joo, eli Darth Vader. Joo. Toihan oli hauskasti Suomessa, tämä nimi oli Frankenstein ja vampyyrin kosta. Joo. Ei tässä ole vampyyri. Ei niin. Mutta siis ei tämä ehkä niin kuin huonoimmissa Peter Cushing on Frankenstein-leffassa, koska mä en ole nähnyt sitä. Mikä tätä ennen tuli, oliko se Horror of Frankenstein, missä Peter Cushing ei ole. Kun sen piti olla niin kuin joku remake Frankenstein-leffoista. Vähän niin kuin kun toi tuli toi Scars of Dracula. Vaikka Christopher Lee oli siinä, sehän niin kuin aloitti alusta jotain. Jonkun jutun. Kyllä. Hei, silloin toi Chatoitsi-boksi. Näytäpäs sitä vähän. Siinä on komea boksi. Oh. Ei ole kyllä itsellä, mutta niin kuin, eikö, tämä on kriteeri. Joo. On. Ui ui ui. Onko sä kattonut noin? Joo. Onko hyvin? Oh. Joo. Siis. Samaa settiä, mutta sitten sieltä tulee niitä tiettyjä isoja pisteitä. Esimerkiksi mä en nyt muista, mones osa se tässä on, mutta se on se osa, mistä on tehty Amerikka-versio, mikä on Blind Fury. Niin se on paras. Okay. Se, siinä on pahis paras, kun siinä on vähän semmoinen sen rivalry yhden jätkän kanssa tällä, niin se on aivan niin kuin uskomatonta settiä siinä. Se tunnelma ja draama, mitä näissä on, niin se kyllä ajaa hyvin. Joo. Sitten sulla on, ui ui, tuolla on toi, näkyy sulla vaan manaajan toi 4K-boksi, näytäpä siitä vähän. Ai että, ei ai. Ehkä tää kuva ei ole semmonen niin hyvä, mutta... Niin, ehkä vähän huono valinta tohon. Että... Joo, ja se sitten se isompi boksi, se mitä materiaalia se on. En mä ois sitäkään halunnut, en mä ees tiennyt siitä ennen kuin tää tulee. Mutta täällä on se paras asia, että mun sen saisi ulos täältä. Tämä. Joo, siis toi pitäisi olla tossakin tuossa pahvikannessa. Toi on toi ikoninen kuva, ei sen tarvitse mitään muuta. Ja se on hienoa, että silti on niinku eri väriä tässä. Niin, vähän niin kuin... Oh, se on 4K. Se, oliko tässä jotain juttuja, että tämä ei ole kuvanlaadusta hyvä? Mä en tiedä, koska niin, mä en ole ehtinyt niinku näitä kattoa vielä. Joo. Ainakaan tätä, mutta siis esim. No, nämä kaikki. Nää. Kyllä näissä, en mä kyllä näistä muista mitään valittamista näistä kuvanlaadusta. Joo, tästä pitäisi sanoa, että tämä on mun suosikki. Verhoeven leffa. No. Jotenkin hauska tarina siinä, että varmasti monelle tapahtuu, mutta ne ohjataan ihan loppupäähän Robocopin alku, sitten vaihdetaan VHS-nauhaa seuraavan eteen. Niin. Ja siis semmoinen leffa, että esimerkiksi jossain lähetyksessä puhuit, niin sitten mä heti muistin, että mikä tässä leffassa on mulle spesiaali. Niin. Se on se, kun Murphy menee kotiin ja näkee tyhjän kodin, mutta se samalla näkee niin kuin, läsäyksiä siitä omasta perheestään. Siinä on kyllä niinku semmoista draamaa ja siis semmoista, mitä ton tyylisessä elokuvassa yleensä ei ole. Joo. Että niinku tommoista syvällisyyttä ja ihmisyyttä, että välttämättä ei aina näe tommoista. No siinä sitten esimerkiksi, kun siinä on B ja I:tä, tai mennään Powerhouseen. Siellä on niitä yksittäisiä tavallisia. Sitten Swimmeri. Siis herran jestas, kun mä näin ton. Ihan uskomaton leppa siitä. Joo, näytäpä sitä boksia. Ikäkriisistä ja joo, siis tommoitteesta. Mä olin kanssa, kun mä kuulin, kaikki niinku puhuu siitä, että joo, tää kannattaa katsoa Swimmerista. Mä ajattelin, että ei mua oikein kiinnosta, tää on joku kilpauimari tai joku tämmönen, että niinku, en tajua mitään. Mutta siis eihän toi ollenkaan mikään semmoinen elokuva. Siis se on niinku tosi raastava elokuva. Niinku, siis siitä, ja siis mitä siellä sun mielestä edes tapahtuu? Onko se mies jossain limbossa tai jossain? Niin kuin, onko se jossain kadotuksessa? Tiedätkö, kun... Mä en tiedä. Siis se voi tulkita niin monella eri tavalla. Joo, siis se, että kun se kuitenkin menee kotiin jossain lopussa, niin spoilereita. Niin missä se, niin kuin, se on täysin niin kuin hylätty. Niin. Mitä tässä on? Niin, kuin... niin just. Ja sitten kaikki ihmiset niin kuin, tuntuu aina olettavan, että ai mä ollut, että sä olit kuollut. Että sä olit niinku jossain poissa. Joo. Että sit se yhteensä tuli yhtäkkiä tuli takaisin. En tiedä, mutta hieno filmi kyllä. Joo, ja tätä mä ihmettelen. Onko tää joku lisenssijuttu 46? Koska näähän menee järjestyksessä, mutta tää on aika uusi. Niin. Voisko se... Onko tää Blu-ray? Se on varmaan. Joo, Blu-ray. Niin voisiko se olla niin, että niillä on ollut joku rosteri, tiiäks? Että se on myöhästynyt se ja voi, myöhästynyt. Se on niinku se numero oli varattu sille, tiiäks?
En tajua kyllä. Tai vai olisiko se siis, että se on aikaisemmin julkaistu DVD:nä sitten tuolla niin numerossa. Se voi olla. Mutta niin mä en välttämättä aina niin osaa pysyä perässä. Kun noihän on kanssa, noin Simbadit ja noin, niin nehän on kanssa samalla numerolla. Joo. Että niin kuin, vaikka mä tiedän, että Swimmeri on paljon myöhemmin julkaistu, joo, mutta niin kuin se on niin kuin noitten niin kuin välissä periaatteessa. Niin. Sitten siellä on noita pienempiä bokseja vähän. Ja sitten tässä on tämä Corruption, missä on Peter Cushing. Joo, en ole nähnyt. Niin kuin kannattaa katsoa, tämä on. No, otetaan senkin vaikka. Joo. Saadaan aivoista eri pois tuolta. Näytä aina. Siis tämä on niin semmoinen sleazy-leffa. Okay. Tässä on siis Peter Cushing ja silloin vaimo. Mm. Ja se vaimo haluaa olla maailman vähän niin kuin kaunein. Mm. Ja sitten se vaimo saa sen pauloihinsa sen oman miehensä, että kun se on lääkäri, niin että hei, rupee tappaa mulle naisia, että mä pysyn kauniina. Ne. Ja sitten se vaan tappaa ja tappaa. Sulla on näköis vinegar-syndromee. Joo, siellä on kun kanavaisi olen katsellut niin perkuleesti, niin sitten se pakko vaan niinku vuotaa sinne, että joo, pakko, kun siellä tulee justiinsa Death Wish 2 Miami Connection, ihan 5/5. Ja sitten Roadhousein katoin ekaa kertaa, niin kyllähän siitä piti. Se on helvetin kova. Tämä on. Sitten tässä oli näitä skandeja vielä. Joo, mutta siinä on Universal, se oli vähän jatkuu molemmilla puolella ja sitten siinä on Universalia lisää. Ja näistä voisi vähän kyllä puhua, koska no jos nyt mietitään tätä, että muovia pitäisi vähentää, niin miksei näitä tehdä? Niin, aivan tuollainen. Nämä on näitä kirjahommia, että avaappas vähän, että siellä niitä sivuja on siinä. Lukeeksi näin jotain? Ja siinä on vain yksi pieni muovinen tuommoinen, että ei paljon muovia. Sitten täällä on kyllä paljon tietoa leppasta ja jutuista, niin se näitä on? En tiedä. Niin. Fritz Langin mykkäelokuva, ihan eeppinen. Tämä on 20-luvun Lord of the Rings, tämä kestää 282 minuuttia. Ui. Mutta siis, tätäkin mä suosittelen sulle ihan oikeesti. Siis heti alusta lähtien rupeaa tulee hienoja efektejä. Ja justiinsa se, että tässä mennään niin hyvin semmoista kivaa Lord of the Rings-mäistä eeppistä tarinaa kerrotaan. Ja sitten kun tulee se tauko, alkaa toinen osa, niin sitten alkaa semmoinen kostotarina. Okay. Mikä tekee tästä niin kuin kieltämättä mulle niin kuin, ei ollut yhtään tylsää tämän kanssa. Vaikka onkin näin pitkä. Tätäkin mä ihmettelin Sister Street Fighter kun ekana. Ykkönen on helvetin hyvä tosta. Mä pitän siitä ihan saatavasti. Ja vasta täällä tuli tämä. Joo. Sitten mä ajattelin, että onko tämä uudempi masteri kuin se, oliko se Shout Factory vai kenen se oli. Ei tämä on ihan sama. Ei välillä oikein taitoa. Niin kauan kesti, mutta hyviä nämä kyllä kaikki. Et hyvää toimintaa, Shinichibalta. Sitten sulla näköjään täällä on vielä vähän lisää Arrowita, Naked Lunch, kaikkea tuo. Sitten onkin Third Window-filmi. Semmoinen on joku tosiaankin Toyota. Ja tässä boksissa on semmoinen leffa Nine Souls. Kertoo 9 vankilassa olevasta rikollisesta. Ne pakenee ja sitten näytetään niiden pakomatkaa, mitä ne haluais tehdä elämällään. Ja, mut sit Tokyo Fisti, Bullet Ballet. Näytäpäs vähän tässä. Niin kanssa siellä semmoista. Joo, siis mennään vähän samaan suuntaan Tetsuon kanssa, mutta ei niin body horroria, mutta verta ja hikeä lentää. Ja mä en oo nähnyt tuota Bullet Balleita, mutta siis Tetsuo, ei kun ton Tokyo Fistin on nähnyt kyllä ja sehän on aika hauska kyllä, että niin kuin nyrkkeilijä pää halkee mitä niin kuin erikoisemmin tavoin kyllä. Ja Tetsuohan on tietysti klassikko. Kyllä, se on ihan. Onko sä sitä kolmosta nähnyt? Sitä ei vissiin ole julkaistu. Ei, tuossa on vaan kakkosen. Joo, sitten on näköjään 88 Filmsia. Joo, siinä, se on kasvanut kyllä niin kuin siitä alkuajoista paremmaksi ja paremmaksi. Kyllä, mä sanoisin, että ihan, niin kuin, ihan aikalaisena top 5 taitaa olla UK-levitteessä. Siis. Näytäpä noita, sulla on näköinen noita 88, noin 4K-sarjat. Että sulla se alkaa Drivesti, Dragons Forever, hyvä Jackie Chanik. Näytän niitä siitä ihan tähän. Näitä en ole kyllä vielä katsonut, mutta mä avasin tämän, koska ajattelin, että pitäisikö unboxata, mutta ei. Tää on vähän, jos ei siellä ole iso boksi, niin sitten ei viitti. Niin. Zombie Holocausti ja Burial Ground. No, noissa on hieno noin kannat. Joo, tää on tää Ark of the Sun Guard. Ja sitten eri nimillä oleva Hell of the Living Dead, kyllä. No, mikäs se oli se siellä Black Cat? Ja sit tää aluksi piti olla Nikitan remake. Sit siitä tuli ihan oma tämmönen
vähän samanlainen kuin Nikita Silti, mutta siis pidän ihan helvetisti. Tämä Black Cat, se ihan käyttäytyy kuin kissa välillä. Ja se tekee niitä tehtäviä ja sit se ei haluaisi tehdä niitä. Ja... Mutta jotenkin niin kiva. Niin kiva leffa. Kiva toimintaleffa. Ja tämä boksi on kyllä yksi kivoimmista näistä ei-alkuperäisestä kansista. Sehän tuli toi Vinegar, tuli se ykkönen ja kakkonen. Oliko tässä, tässä on ykkönen vai? Joo, ja kakkonen on tulossa kesällä näin. Yes. Joo, ärsyttävästi mä en edes tiedä, tuliko tästä mitään kovakantista Idiot Films, mutta se on vaan tässä lippa. Joo, toi on kyllä rankka filmi, samoin kuin Untold Story. Joo. Katsottiin just Abbasin kanssa, että tulee video tuosta Untold Storysta. Että siinä on kyllä, tässä, joo. On kyllä helkkaiden rajua kamaa kyllä, joo. Tämä Allikahtorin ensimmäinen 101-filmsi, niin, koska mä en tajua tätä, mä pidän tästä sarjasta, mä keräsin vähän aikaa. Tämä on tämä Black Label. Joo. Ja sit yhtäkkiä, miksi tämä on tämmönen hyvä? Sit palataan takaisin. Ai sit tulee taas hyvä. Palataan takaisin. Hyvä. Aha. Se, et siinä se, et se olisi vaan tota valkoista. Howard the Duck, joo. Se on tota Rauli ja Jape leffavlogin niin tota suosikki filmi tää Howard the Duck. Tiesitkö sit? Joo. Mulla jotenkin aina musta tuntuu vähän että on vähän niinku samanlainen lafka toi ATA film se 101. Siis, ja se niinku huomaa vaikka täällä on tää onks tää Slasher Collection. Kattoo tota. Onks tuo vielä? Ja sitten okei tuo Amerikan ninja. Sä katot tota Spinea. Sitten otetaan täältä. Sä katot tota. Ne. Vaikka saman. Ne on samanlaisia. Ne just. Mitä ihmettä? Että voisiko ne olla jotenkin niin kuin, tiedätkö, sukulaisfirmoja sitten, olla. Että mä en ainakaan tiedä, että olisi, mutta niin kuin, mistä sen tietää, että mitä tässä niin kuin menee sitten. Nämähän on Akfa sitten, on, tai 101 on pistänyt tätä Akfaa pihalle, eli Amerikan genre cinemaa, niin tota, eli mikä toi Vinegaari pistää niitä USAssa, mutta noillaan on... Mulla on tämä täällä, vaikka sen pitäisi olla Vinegaarissa, mutta tämä on täällä. Joo, Doris. Saas nähdä, pistääkö 101 Doris Wismanin. Niin, ne ei vähän aikaan pistää, koska tää on uusi ja tää on viime vuodelta. Joo, voisikohan siinä olla sillä, että ne ei ole ehkä sillain niin kuin myynyt odotellut niin. Tavalla, koska sit onhan noin vähän niin kuin kummallisia filmejä kyllä. Tämä niitä hankin, että, koska siellä on semmoitteet, että pitää ihan mainita nämä kaikki nämä, kenen nämä on nämä, vai tää ole. Sanoit toi... René Harmonen. René ja René Bondi. Niin, tässä esim. Tämä olisi tämä Rano Coyote-Rani, koska se on niin kuin siis, pätkitty. James Bryan on se Don't Go Into Woods Alone, mutta siis vittu se on kummallinen elokuva. Tai siis tämäkin on kanssa tämä Jungle Rap. Niin kuin siis, mitä vittu? En tajua. Se on kanssa semmoinen... Nämä on just semmoinen... Tätä. Siitä en ehtinyt sliparia, mulla vähän harjoittaa. Joo. Tämä meni niin kuin joka paikassa tämä slipari, heti meni loppuun. En tiedä kyllä, en ole katsonut filmiä, en tiedä uskaltaisinko edes katsoa. Se on siis found footage leffa. Niin just, että siis, mutta se, jos se on found footage ja kertoo tuolla ufoista, niin saatana, että se karmi. Se on periaatteessa ensimmäinen. Joo, siis ADAT-filmsista vielä semmoinen, että nehän tota, yhdessä vaiheessa ne kysyi faneilta, että haluatteko te tämän kokoisia vai haluatteko te tämän kokoisia? Niin mihin mentiin? Mentiin tähän. Se on musta kotelo ja puhuin viime hankintavideossa, että nämä on melkein kuin Vinegar Syndrome-slipareet. Siellä on lisää pahvia, ettei se ole semmoinen yhden. Se on jopa tässäkin, sen näkee vähän, että siellä on vähän lisää pahvia. Joo. Kummasta sä itse välität menemään? No siis se on, koska Vinegaria vähän tässä kostellut, niin nämä on ihan kivoja nämä. Joo, mä tykkään kanssa kyllä. Miten sulla tulee katsottua näitä filmejä? Onko sulla paljon katsomattomia? Onko sulla jotain tiettyä hyllyä katsomattomille vai onko ne... Ei, ne menee samaan. Joo, eli sulla on niin kuin joku näistä saattaa olla katsomattomia tätä hyllyä. No siis se oli se 2 vuotta sitten, mä katsoin se yli 1000 Blu-ray-leffaa. Ai niin joo, sullahan oli se... Sähän hyvin otit kiinni sitä. Joo, siis ei mulla periaatteessa on... 250. Okei. Okay. No niin, ei se on ihan doable kyllä. Onko sulla, miten sä tiedät, mikä on katsomatta? Onko sulla joku... Se on vaan helppo tietää, kun mä tiedän tätä. Niin. Jos multa kysytään tämä vaikea kysymys, mikä on minun suosikkielokuva, niin se on toi. Pituus ei haittaa. Ja harmi, ettei ole vielä 4K:ta tullut, joten piti tää Extendedi, mitä mä en olisi vielä kattonut. Ja tää on tota Italia. Niin siis se on Italia Blu-ray. Onko se niinku 20 minuuttia pidempi tai jotain sen? Joo, jos saakeli sen. 251. Jotain 230. Se varmaan kyllä pitäisi munkin sitten hommata. Nimittäin mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Se on ihan loistava filmi. Yksi parhaimmista koskaan. Niin, ja se ei todellakaan niinku haittaisi, vaikka se olisi vielä pidempi kyllä. Että niin kun,
Mutta siinä on nämä näköjään justiin tätä Future-filmiä pitkälti, Atlantic-filmiä on näköjään. Siellä on vähän julkaisen mukaan kanssa, että no tuossa on vähän Warneria alkaa vanhoja leffoja. Tässä vähän juuri ehkä, koska leffa on tullut. Hmm. Se on vähän Another Worldia. Miten ne pysyy sillä kasassa, kun ei tuossa niin kuin näitä reuneja? No, näetkö sieltä sivusta? Siellä on sellainen pahvi. Se on pahvilaatikoita. Ah, se on siellä takana. Joo, tämä on tämmöinen niinku patentti, että mä käytän pahvilaatikoita paljon, niin. Että pysyy, muutenhan mä laittan sen toisinpäin. Joo. Mutta mitä sieltä voisi ottaa? No, se on kiva, että jotain Aven julkaisuita täällä, esim. Toi Reanimatori vielä. Vaikka on Blu-rayna, niin silti haluaa pitää sen, että se on sen verran hyvä leffa. Freddy vs. Jason. Siinä se on. Aluksi oli kauhean semmoinen pelottava asia. Mutta sitten kun näkee uudestaan, tämä vaan paranee. No. Ja mä kyllä tiedostan, että tämä on ihan kamalaa paskaa välillä, mutta tämä on sitä. Tämä on sitä minua kauhuleffoissa. Se on nostalgia. Joo, ja se, että tämä edustaa niin hyvin kahta franchisea. Tässä on kivasti vielä Korea ja ihan 10/10. Et missä tämä 4K on? Niin. Niin Suomessahan ei tullut. Joo, ei tullut. Se on vain DVD ja VHS. Onko tuossa suomalaiset tekstit tuossa? Joo. Se on vähän niin kuin näissä filmissä. Joo. No, täällä on uudestaan tämä muumia, tämä aikaisempi julkaisu. En siitäkään kyllä pääse eroon uhrilampaat siinä päällä. Mutta sitten täällä on just nämä kaksi ihan saatanan hyvää hämmäriä. Sonya Universalia, S-Filmsia. Sitten tässä Universalia kanssa. Sitten siinä on vähän Night Visionsia. Tuo nyt ei ole kauhuleffa, mutta mihin se laittaisi yksinään, kun tää on vähän kauhuleffoja. Joo. Entäs sitten täällä alempana? Niin siellä on 20th Century Fox kautta Disney. Joo. Mutta nämä on yhdessä. Nämä on siis näitä tämmösiä perus Nordickia on sitten vissiin täällä sitten. Katteleks sä yleensä siis pleikkarilla? Ei vaan, tässä on 4K. Mikä tää paketti tässä? Tässähän kaikkea siistiä, uusia. No niin, heitäs vähän sneak peekkiä. Ärsyttävää, en ehtinyt sitä eksklusiivista. Joo. Tämä kansitaide pitää olla boksissa, kyllä. Julisteessa ja poimussa. Kyllä, samaa mieltä kyllä. Seasuit Straight. Siinä on kovia naispääosamme sitten. Ne. Ja se, että siellä on vain yksi semmoinen kusipää, jees hahmo. Pahis on ihan jees, tuttu näyttelijä jopa. Hyvin menee eteenpäin ja siinä, se on kivalla tavalla juustoinen. Joo. Onko muuten pistänyt merkiä, että noita on nyt alkanut tulla joka putiikki leipöltä. Siis tosi paljon tämmöisiä vähän niin kuin, sanotaan niin kuin myöhemmän ajan Hong Kong action. Se ei ole enää, niin kuin, enää sitä wuxia-meininkiä, vaan niin kuin nimenomaan tätä heroic bloodshed-meininkiä ja sitten näitä modernimpia action-filmejä 80-luvun lopusta. Mikä on siis ihan positiivista. Joo. Sitten sulla on vissi animea siinä. Joo, siis tämä vähän animen kanssa se, että sen keräily on 2011. Oliko täälläkin anime? Se on joo, ja sitten tässä on anime. Se vähän niin kuin Blu-raysta mennään mieleen. Eli sulla on periaatteessa niin kuin kolme hyllyä tässä niin kuin anime. Joo. Tässä just ennen kuin alettiin kuvaan, niin selitin, että siis tämä anime on vähän sellainen aihe, mitä mä nyt en kauhean hyvin tunne. Ota sieltä muutama joku hyvä tärppi, mitä haluat esitellä. Mulla siis tässä taas kiitos anime, niin mä rupesin kerään uudestaan näitä. Koska se vähän jäi, kun mä keräsin kauhuleppoja. Sitten mä olin vähän silleen, että niin kuin moni varmaan mennään pelaamaan videopelejä, tehdään kaikkea muuta. Ei kiinnosta leffat enää, niin sitten yksi tärkeimmistä animeista. Katsoin sen uudestaan DVD-bokseilta. Voidaan puhua niistä DVD-bokseista myöhemmin, mutta otetaan jotain, mitä voin suositella. No, esimerkiksi tämä yleinen Akira. Akira, joo. Sen on kyllä kieltämättä nähnyt ja se on loistava kyllä. Joo, semmoinen hyvä niin kuin ensimmäisiä, jos haluaa toimintaa ja tuommoista. Niin. Onko toi Akira sulle ollut semmoinen, että se siitä sä niin kuin aloit keräilemään, niin oliko Akira sulle niin kuin ensimmäisenä? Ei, puhutaan siitä vähän myöhemmin. Sitten on Ghost in the Shell, näytäpä siellä, se on tuommoinen megaboksi. Tämä on kanssa niin kuin yksi lemppareita. Joo, se on täysin, niin kuin, tämä ei ole suosikki. Suosikki löytyy kanssa tuolta vähän niin kuin suosikki animeleffa. Tämäkin on semmoinen, sanoisin, että tämä on monelle varmasti niin kuin helppo katsoa, koska toiminnan täytteinen skifileffa on helvetin raaka, keskiajalle sijoittuva sarja 97, perustuu mangaan, 89 vuonna sitä alettiin tekemään. Niin tässä seurataan tämmöistä jätkää Gatsia, hänen tätä mercenary-ryhmää. Vaikka siis
Tämä on vähän erilainen, koska 90-luvulla se oli animaatioiden kanssa se, että paljon tuli toisto, jota, noita freimejä käytettiin paljon. Esimerkiksi robotti ampuu iso monessa jaksossa tässä sarjassa esimerkiksi. Tässä on vähän semmoista, että näytetään kuvien kautta se, sitä tarinaa. Mutta silti siinä niin kuin hakataan miakoa ihmisiä paskaksi, päitä lentää ja verta lentää. Mikäs tämä tämmöinen kummallisen kokonen tämä? Vai onko nämä ihan Blu-ray? Toisena on Blu-ray, tämä on vaan siis labeli, anime limited tai... Joo, se näytti vaan jotenkin... Old the anime. Okei, okay, joo. General Wolf Brigade. Se on tuttu nimi, mutta en ole nähnyt kyllä. Onko tämä nyt niin kuin jotenkin Ghost in the Shellin tekijältä jollain tavalla? Mutta tässä seurataan tämmöistä sotilasryhmää, niin joutuu viemäriin ja jotain vastaan, jotain voimaa. Joo, taas raakaleffa. Paljon tapahtuu. Hyvä, helvetinpä toimintaleffa. Näissä manga entertainmentti, mitä enää ole, koska sen on taas syönyt vähän niin kuin tämä Crunchyroll, joka on USA:ssa. Crunchyrollin omistaa Sony, ja Sonylla on monopoli animesta USA:ssa. Joo. Eli Sony voi päättää, mitä tulee. Mitä levitetään tänne päin, eli ei me saada mitään ehkä raakoja tai paljon tissejä olevia animeita tänne päin enää. Joo, siis MVM. Hienoa, että ovat vielä. Mutta julkaisuiden mukaan se on tämä anime limited, eli siis just näitä bokseja. Hieno boksi kyllä. Japanityylinen, erittäin simppeli. Helvetin siis tämä boksi. Näki ekan jakson subteivältä aikoina. Miksi anime tulee? Ne. 11 kielellä. Näytä vähän se tarve. Siis. Joo, siis ei oikein mitään. Tämä on aika simppeli, mutta siis tämä on tämmöinen psykologinen vähän toiminta, mutta aika psykologinen sarja. Tämä on niin simppeli kuin ollaan voi. Joo, siis tässä Magic Knight Rager. Tällainen tyypillinen Magical Girl Show. Eli taikatyttöjä menee toiseen maailmaan ja heidän pitäisi niinku pelastaa se maailma. Ensimmäinen on erittäin tämmöinen iloinen sarja ja taisteluita siellä on. Sitten tulee toka kausi. Helvetin masentava ja pimeä sarja, missä kaikki on ihan masentuneita. Miten me selvitään tästä? Ei tästä mitään. Sama taistelu jatkuu. Mutta näiden kanssa tämä on se, mistä animeharrastus tai näiden kerääminen lähti about 2011. Koska tämäkin tuli SubTVltä nimellä Taikasoturit aikoinaan. Eli heti kun niin kun näki tätä vähän, sitten näki tätä tokaa kautta SubTVltä. Mitä tässä tapahtui tässä välissä? Sitten näki 2011 tämän, kun animeissa on animetunnarit yleensä 1,5 minuuttia kestäviä. Sitten näki sen uudestaan, että mä haluan ostaa tämän. Sitten mä ostin tämän, kun oliko se nyt Pori Videodivarilla oli semmoinen ihmeellisen näköinen nettisivu, mistä pystyi ostamaan. Siinä oli kaikki tuotteet siinä välissä ja sitten oli erittäin semmoinen simppeli osoite. Mä ihmettelen, miten sieltä sai niin hyvin tuontituotteita, paljon, mitä yhtäkkiä nyt kun katsoo sitä, niin niiden sivua eihän se paljon mitään tuontituotteita oikein ole. Niin nämä maksaa 120. Ninja Scroll, no se on siellä mangoilla kyllä. Ja siinä on Ghost in the Shell. Tässä on Blue Gender. Maa on overrun by ötökät, mitkä nimi on Blue. Sitten tämä jätkä, joka sai meidän nykyaissa 2005 tai jotain, sai syövän. Ja sitten se ystävystyy yhden naissotilaan kanssa tässä. Ja ne yrittää päästä pois maasta tässä. Okay. Ja mikä tässä on hyvä siinä mielessä, että koska tässä sä et välitä kenestäkään muusta kuin näistä kahdesta hahmosta. Ja kaikki muut, jotka tässä oikeasti vaan kuolee, ne on ihan paskoja hahmoja. Kusipäitä kaikki. Tärkeimmistä nauhoista minulle. Joo, tää on tuttu kyllä, Frankensteinin hirvi. Tätä pelkäs lapsena aivan saatanasti. Ja tuossa on Berserkki uudestaan DVD-boksi. Tää on suomalainen. Okay. Future-filmiltä. Future-filmiltä. Joo, siis näytäpä siitä vähän. Tää on ihan tämmönen kova boksi. Joo. Se on hieno kuva tommonen. Ei oo mitään tietoa tommosesta boksista. Hieno. Joo, tää on kyllä. Joo. Ja sitten jatkuu mangat, ja täällä Berserk, tämä manga-versio. Mä rupesin just tämän omaan seiskassa ja rupesin lukeen. Tämä on aivan saatana loistava, vieraaempi, toimii niin hyvin. Ja tässä on yksi parhaimmista pahiksista. Ja se on vielä semmoinen pahis, että sitä vihaa niin saatanasti. Se ei ole semmoinen, että sä tykkäät vihata sitä, vaan se on vaan niin paha.
Onko tuossa kaikki noin 14 volyymeja? Niin... Joo, siis oikeastaan näissä kaikissa on 3 volyymeja per, okay. per kirja tässä vanhassa. Siinä on kyllä anime poikineen meinaa. Joo. Mikäs toi Ghost in the Shell? Onko se, se on tässä albumi? Tämä on se TV-sarja. Standalone kompleksi. Blu-ray. Täällä on ihan kauheasti Blu-rayta. Okay. On kyllä upea boksi kyllä toi. Varmaan ollut kalliita noin. Siis tää ei jopa edes. Tää oli jotain... Just ehkä satasen. Okay. Nämä on ensimmäisiä Bandain. Tämättä, ihan Bandain siis. No. Tuossa on Bandain tommonen Hanemes sub-labeli. Hyviä bokseja, hyviä tämmöitä. Tässä Kifi-leppoja, missä on tämmöinen Bad Labor-ryhmä. Ja... Ihan on bokseja, ei näitäkään niinku viitti mihinkään. Tämä oli siis DVD. Joo. Siinä on kyllä siisti. Siisti. Joo, ja sitten pitää mainita, että täällä on myös yksi laserdiski. Oi, Donni. Siinä on kunnon jöötis. Ei olisi koko Gundam Zeta-sarja. Gundam, mikä on niin iso franchise, että sieltä löytyy kaikkea, mutta siellä on kauhean määrä levyjä. Joo, montako? En tiedä, kun 4-5 on varmaan. Sulla ei vissiin laserdisk soitin. Ei, se on tähän tämmönen kiva koriste. Se on. Loppuhuipennukseksi, niin katsotaanpa siitä sitten vielä tämä puoli. Eli tässä taisi olla kotimaisia. Joo, siis tässä on niin kuin pohjoismaalaiset julkaisijat, eli justiinsa ei iso, ei mitään universalia, ei mitään. Paitsi periaatteessa täällä on MGM, mutta se on niin kuin SF-filmiä. Tässä on Soul Mediaa, vähän... Mä en jotenkin pidä heidän julkaisuistaan. En aikaisemmista, kun ne menee tänne, siellä on väkivallan vihollista. Joo. Juosti semmoista kaikkea. Extreme prejudiceja. Esimerkiksi just nämä vaatteensa teren sillit. En tiedä, kun tulee niistä jotkut uudet, koska nämä ei laittaa ne ulos. Ja siellä on Future-filmiä, sit siinä on pieni osa Atlantic-filmiä. Siinä on Excaliburia. Joo. Vähän sammattu Showmedian kanssa, että... Se on tommonen se yhteispohjoismainen julkis. Mä veikkaan, että Future-filmikin on varmaan jäänyt noiden jalkoihin, kun ei ne oikein pysty kilpailemaan niin kuin Suomessa. Ei. Siis toi Soul Media tuli takas kai 2019, niin herra jestas näitä. Tuosta on parkonehteen toivottavasti. Niin, sä oot jotain näistä jopa takakansista lukenut. Suomennoksi on helvetti hyviä. Esim. Tässä on just tää saattua ja sen ratsuväen saattaja. Esimerkiksi. Tämä on niin kuin ihan ne on niin kuin Google Translate. Joo, hieno asia se, että ne on palannut tähän. Tässä on esim. Producer, siinä lukee. Kevät koittaa Hitlerille. Okay. Siellä on suomeksi. No niin, joo. Ne on saanut kääntäjän sen. Joo, se juhlajätkä siis on ykkönen ja miesherran sinähän on harvinainen kyllä. Se kato alun perin me suunniteltiin se niin, että se on ollut 2 DVD, mutta sinne painettiin se kahdelle, tai siis yhdelle DVD-ysille, kun se tuli halvemmaksi. Joo. Peko tuolla. Pekot. Siellä on pari jopa muoveissa. Voisi vaikka myydä. Minä niitä. Sä voisit tiedota isot setelit kyllä näillä kyllä Pekko DVD. Joo, ja sitten Spedeshot, mutta näissäkin on se, että lapsena on kattonut kauheasti näitä. Ja pitää siitä ryhmäkemiasta, se on niin kuin vähän tärkeä asia. Ja tietyt jutut, niitä on kiva hokea. Koko tää Suomi SF-filmiin tuotanto sitten. Eli onko sä kattonut ne kaikki? Totta kai! Et ole kattonut. Ei se sillä tavalla olisi vaikeaa, koska niin kun moni niin kun tämänkin asian vähän fanittaminen, jos noissa sketsisarjoissa menee tähän, koska sukulaisia on, jotka varmasti pitää näistä. En usko, että se olisi niin vaikeaa. Joo, no ei mitään, ensi kesäksi pieni projekti siitä sitten. Mutta hei, eiköhän tämä varmaan tässä ollut tältä kertaa sitten, että aina hauska jutella samanhenkisille tyypeille kyllä, ja kiva, että kutsuit tänne. Joo, kiitos. Oli mukava käydä täällä, ja nyt pistä kommentteja ihmeessä, jos tulee jotain kysyttävää näistä videoista tai yleensäkään sitten komioista kokoelmista, ja kiitän sinua katselusta, ja katsohan siitä sitten seuraava video sitten. Ja se on moro. Moi.